tästä se lähtee, saatana. Jumalauta, kääri hihas, hippi. En kääri. Kyllä kääri. Hilsintä tai minä käärin. Tuon naaman rullalle kohta. Nytkö siellä oli jossakin paniikissa vittu avaudut, tuolla oliko joku vastapaino? Toivottavasti ei mulle mitään sanonut, koska tota, niin, sä oot niin kuin oikeasti letkuruokinnassa hyvin nopeasti, poika. Vitu nopeasti! Vittu saatana!